Taas olisi pientä hommaa tässä. Pitäis nuo puskurit laittaa nyt valmiiksi kesää varten. Ja mä vaihan tuo. Niin mä tosiaan nuo vanteet tuohon vaihoin. Tuommoiset kesävanteet nyt tuli. Joo, niin tosiaan nuo puskurit mä nyt tähän ajattelin vaihtaa seuraavaksi. Niin mulla tuo kesäpuskuri mua tässä ennen niin olikin. Niin, tai takapuskuri, siis kesän takapuskuri. Tämä näin, niin mä sitä vähän fiksaa. Kun oli mennyt kiinnitykset ylhäältä molemmilta puolilta hajalle, niin mä vähän korjasin noita noin. Ja etupuskuriakin mä tossa samalla sitten. Siinä oli pientä. Jälkeen tuu tänne alas sun muualle, niin mä niitä vähän tosta fiksailen tässä nyt näin. Ja otetaan vähän hiomaankin jo. Mä maalaan nää varmaan huomenna, että tajut kun tässä kerkien. No tosiaan semmoista. On kätevän ostaa puntu tosta varavermontusta vaan ilman. Se on tuolla niin jämärästi kiinni, niin voi nostaa tuosta vaan. No joo, jatketaan. No joo, mä nyt sain nuo maalattua tuosta. Sain nää puskurit täältä vaihettua. Ei just kyllä näkyy, mutta semmonen se nyt on. Tosiaan maalasin etu- ja takapuskuriin ja vaihon tosiaan tuon etupuskurin tonne. Kaikki viiltämä tuotteella mä tein tuon koko maalausurakan. Niin tuli maksaa semmonen, olikohan reilu 60 euroa, niin kohtuu halvalla päässä. Juu, se olisi siinä nyt madallusta vaille valmis.